Tervetuloa raha Podin. Minä olen Suvi Schwab ja tänään puhutaan tämänhetkisestä taloustilanteesta, joka on miedosti sanottuna sekava. Koko ajan tulee sekavia uutisia taloudesta, joka toinen päivä manataan lamaa ja erilaisia kriisejä ja joka toinen päivä kerrotaan, kuinka hyvin taloudella ja pörssikursseilla menee. Vieraana tänään meillä on asiaa vähän selventämässä Inderisestä ja Wernerin varteistakin tuttu Werneri Pulkkinen. Tervetuloa. Kiitos Suvi, että sain tulla. Ennen kuin lähdetään itse asiaan, niin kertoisitko ihmisille, jotka ei tiedä, että kuka on Werneri? Joo, tosiaan Inderesillä toimin yhteisön rakentajana. Mä oon Inderesillä ollut noin seitsemän vuotta töissä ja siellä ydinhomma käytännössä on kasata Inderesin palvelu ympärille yhteisöä. Jos Inderes ei ole tuttu, niin se on suomalainen analyysipalvelu, joka toimii käytännössä linkkinä pörssiyhtiöiden ja sijoittajien välillä. Toki Inderes paljon muutenkin yhtiöille webkästejä tai IR-palveluita, mutta analyysi on varmaan se, mikä on yksityissijoittajille tutui. yhteisön rakentamiseen kuuluu paljon myös sisällön tekemistä. tekemistä. Sä mainitsit noin Werneri vartit, ne on ehkä kuuluisimpia, missä mä käyn käytännössä sellaisia arjen talous- ja sijoitusilmiöitä läpi. Ja sitten esim. paljon myös analyytikkoja, ja haastatteluita. Hyvä. Lähdetään nyt ihan aiheeseen ja tosiaan kun mainitsin, että tämä tilanne on jotenkin Tosi sekava. Miten sä ajattelit, tai miten ihmiset ajatteli vaikka viime kesänä, että miltä Euroopan ja itse asiassa koko maailman talous tulisi näyttää tänä kesänä, eli vuoden päästä viime kesästä? <hysymyksiä> Hyvä kysymys. Tässä on keltämättä ollut mielenkiintoinen evoluutio viime aikoina. Voisi sanoa, että viime keväällä 2022, siis nyt ei viittaa tähän kevääseen 2023-2022, Ukrainan sodan syttymisen jälkeen ja kesällä tunnelmahan oli tosi pessimistinen. Ja aika monesti saa lukea sitä, että joku Saksan talous pakittaa suoraan kivikaudelle on energiakriisin takia, energiahintahan laukkas täysin ylöspäin. Stagflaatio-puheet yleisty voimakkaasti, eli stagflaatio viittaa siis semmoiseen ristiriitaiseen tilanteeseen, missä meillä on samaan aikaan tosi korkea inflaatio, mutta samaan aikaan talous painuu taantumaan ja työllisyystilanne heikkenee tosi nopeasti, kun yleensä ajatellaan, että kun tulee taantuma, niin se vie inflaation pois mennessään, mutta näiden kahden kombinaatiota olisi ollut luvassa. Voisi sanoa, että semmoinen ylenpalttinen pessimismi vallitsi silloin, ja ihmiset ei ehkä nähneet sitten ollenkaan niitä positiivisia vaihtoehtoja. Itsehän seuraan taloutta tosi paljon nimenomaan osakesijoittamisen kautta ja siitä, miten se vaikuttaa vuorostaan osakkeisiin. Ja se linkkihän ei ole hirveän suorasukainen, että itse asiassa tuolloin, kun ihmiset oli maksimi ja kesällä, ja vielä syksyllä, niin samaan aikaan osakemarkkinat, ensin kasvuosakkeet ja sitten oikeastaan melkein kaikki muutkin teki pohjaa itse samaa samaan aikaan kesästä syksyyn, kun ihmiset oli vuorostaan super ja nythän tilanne on jonkin verran siitä muuttunut. Eli ajateltiin ainakin, että vuoden päästä tai tällä hetkellä varmaan menee tosi tosi huonosti. Ja puhuttiin, puhuttiin esimerkiksi zombiyrityksistä, että niitä on hirveä määrä jo aikaisemmin varmaan pari vuottakin sitten että nyt nämä zombiyritykset kaataa koko Eurooppa. Mutta en ole kyllä vähän aikaa lukenut zombiyrityksistä. Mitäs niille kävi? Ja zombifirmat, ne viittaa siis firmoihin, jotka kriitikoiden mukaan ehkä yleisin kuvailu niihin on se, että ne on firmoja, jotka just just ehkä selviää niiden velkojen korkomenoista, mutta ei pysty maksamaan velkojaan takaisin. Ja että ne pysyy sellossa vain siksi, että meillä on matalat korot. No, no sitten kun käytännössä korot lähti voimakkaaseen nousuun vuonna 2021 ja erityisesti viime vuonna, niin sitten ajateltiin, että no nyt ne menee kaikki nurin ja sit siitä tulee varmaan joku superlama ja muuta. Mutta mä ehkä vähän haastaisin tota sitä on hirveän helppo viljellä populistit. Tuo zombifirma kuulostaa tosi hurjalta. Ja sitten kun sanoo, että se johtuu siitä, että on elvytetty ja ollut matalat korot, niin se kuulostaa tosi uskottavalta. Ja ihmiset ajattelee, että no niin tosiaan viimeisen kymmenen vuoden aikana on tämmöinen fiili, tai niinku tilanne ollutkin käytännössä, joten niitä täytyy olla. Mutta esi mä kävin viime vuonna sitä tutkimusta läpi, jonka mukaan ainakaan Yhdysvalloissa pankit ei ole juurikaan rahoittaneet kelvottomia firmoja, vaan on ihan aidosti annettu mennä konkurssiin. Ja nyt vaikka nämä korot on tosiaan noussut rajusti viimeisen reilun vuoden aikana, niin eihän me olla nähty hirveästi kuitenkaan mitään konkurssiaaltoa. Ja samoin Suomessa tätä dataa on vähän vähemmän, mutta mulla on sama kuva, että meillä on Suomessa aika vähän zombeja. Heikkoina, heikkoina, taloudellisina aikoina niitä tulee toki enemmän, mutta useimmat niistä kuitenkin sitten toipuu, kun talous vuorostaan paranee. Eli mä luulen, että nämä zombipuheet on osin loppunut ihan hyvästä syystä, että sitä zombiepidemiaa on ehkä vähän Ainakin nyt toistaiseksi näyttää siltä, että sitä olisi vähän liioiteltu. Mistä nämä zombipuheet sitten alkoi? Ajateltiinko vaan, että nyt kun korot nousee, että mihin se vaikuttaa kaikista eniten, no varmaan näihin yrityksiin, kyllä menee huonosti? Ne on niihin, huonosti. Ne puheet on kyllä ollut, mä oon itse sijoittanut vuodesta 2009 alkaen ja seurannut käytännössä siitä asti tarkemmin talous- ja markkinauutisointia. Mulla on sellainen muistikuva, että se zombifirmoista on puhuttu melkein läpi 2010-luvun, ne liittyy just tähän, niin kuin Maimi viittasin, että kun on matalat korot ja paljon elvytystä ja sitten meillä on ö, Ehkä paljon ihmisiä joilla on sellainen fiksaantunut käsitys siitä, että talouden pitäisi olla joku luonnonvoima, johon ei saisi puuttua. Ja sitten jos siihen julkinen sektori elvytyksellä puuttuu tai keskuspankit sitä yrittää rahapolitiikalla elvyttää, niin heidän siinä luonnollisessa järjestyksessä menee jotain pilalle ja sitten siellä vilisisi tuommoisia zombeja. Mutta ehkä on parempi, taloutta on parempi, parempi tarkastella mun mielestä semmoisena vähän monimutkaisempana otuksena, jossa ei ole varsinaisesti tuommoisia luonnonlakeja, vaan julkinen sektori ja elvytys on ihan normaali osa taloutta ja normaali osa taloussyklejä. Mutta jo noilta vuosilta mun mielestä zombipuhe on tullut. Tai voi olla aikaisemminkin, mutta en aikaisemmin siis törmännyt niihin. Sitten toinen asia, mistä puhuttiin tosi paljon viime kesänä, mutta mun mielestä vähän yllättäen, miksi on loppunut nyt se puhe tai muusta yllättäen se on loppunut, niin energiakriisi. Et ihan niin kuin tämä energiakriisi olisi nyt ratkenut, että siitä ei enää niin ole ollenkaan jostain syystä otsikoita. Joo, se on totta. Tähän on hauska, että ö, näin ne asiat niin nousee ja sitten mediassa niitä ryöpytetään oikein, koska mikäs muu kerää parhaiten klikkiotsikoita kuin pahat kriisit. Ja sehän näytti toki silloin aluksi pahalta, mutta en ole energia-alan ekspertti, mutta mitä on asian itse käsittänyt, niin tässä on ollut muutama onnenpotku. Ensinnäkään Venäjähän ei heti katkaissut suorastaan niitä energiavirtoja Eurooppaan, vaan ne ehti jatkuu hetken aikaa Ukrainan sodan alkamisen jälkeen. on no, nythän sieltä ei sitten kauheasti enää tipu. Mutta kuitenkin Eurooppa saa jonkin verran sieltä varastoja täyteen. Sitten meillä on ollut mieto talvi, se on tosi tärkeä. Ja sitten käsittääkseni kyllä useissa euromaissa se kesän ja syksyn pelottelu energiakriisistä toimii, että ihmiset sekä yritykset on oikeasti vähentäneet sitä kulutusta tosi, Merkittävästi. Ja yksi on myös se, että meillä on reagoitu. Harvemmin Eurooppaa pääsee kiittelemään nopeasti reagoineista, mutta esin viime vuoden lopulla ja tänä keväänä on saanut lukea uutisia siitä, miten meillä on avattu niin paljon LNG-terminaaleja ja tulee niin paljon tuota nestetettyä maakaasua laivoille Eurooppaan, että kohta ei ole enää yhtään rantaviivaa, missä ei terminaalia olisi. jos katsoo merelle jossain Espanjassa ja Portugalissa, niin ei sinne näe merellä muuta kuin niitä laivoja venaamassa, että ne pääsee tyhjentämään sen kaasulastin. No vähän liiotellen siis. Mutta pointtina tavallaan se, että hän on reagoitu tosi nopeasti Euroopassa. Ja ainakin tähän mennessä onnistuneesti. Varmasti häiriöt tulee jatkossa, että tuskin kriisin niin sinänsä se pahin akuutti vaihe meni ohi tuossa, mutta totta kai se riippuu taas sen talvelta lämpötiloista sitten, miltä sitten näyttää siinä vaiheessa. Toki meillä on myös tämän miedon talven takia kaasuvarastot ei tyhjentynyt, vaan ne jäi aika täysiksi, suhteellisen täysiksi tähän vuoden aikaan nähden, niin se on helpottanut myös paljon ja nythän energiahinta on ollut suhteellisen matalalla. Ihmiset adaptoituu. Ähm, eli tällä hetkellä siis on ihan hyvät varastot, vaikka ensi talveessa tulisi tosi kylmä. Niin, siihen nähden jo ainakin viimeksi, mitä mä Plummalta katsoin niitä varastojen tiloja, niin ne oli paljon täydempänä keväällä, mitä ne on normaalisti tähän vuoden aikaan. Ja se tarkoittaa sitä, että sit niitä tarvitsee vähemmän tankata tietysti tässä kesä- ja syksyn aikana, että ne saa pienemmällä rahalla täyteen, niin se helpottaa ja jättää resursseja sitten muualle. Eli energiakriisi on nyt ohi, sanoisitko näin? No, mä sanoisin, että selvittiin ainakin sen ekasta, ekasta erästä sille pienellä säikähdyksellä. Katsotaan nyt vielä, miten menee seuraavat talvet. Että varmasti vaikutukset näkyy jollain tasolla vielä vuosikausia. Voisin ehkä vaan sen lisätä, että toki Euroopan tai varsinkin jonkun Saksan talous kieltämättä on pohjautunut paljon siihen, että on tullut Venäjältä halpaa energiaa, että semmoiset rakenteelliset vaikutukset pitkän aikavälin vaikka kilpailukykyyn, niin niistä en ole nähnyt vielä hirveästi tutkimuksia, että saa nähdä, miten ne sitten vaikuttaa, mutta ainakin nyt lyhyellä välillä niin näyttää kriisi jääneen kyllä aika laimeeksi. Tämä on hyvä kuulla. Sitten semmoinen asia, mitä sä itsekin mainitsit tuossa aikaisemmin, stagflaatio. Siitä puhuttiin tosi paljon ja sitä, se, se puhe niin kuin näissä muissakin kriiseissä meni aika korkealle, että nyt, nyt erittäin erittäin todennäköistä, mutta sitten se loppui. Mutta voisiko se stagflaatiosta sanoa, että tämä kriisi tai stagflaatio on todennäköisyys olisi ohi? No ainakin se on laskenut merkittävästi niistä peloista, mitä oli tosiaan viime vuonna, että taloushan on kehittynyt itse odotuksia paremmin ympäri maailmaa. Euroopan talous melkein väisti taantumaan. Noin BKT-data vaihtelee koko ajan. Mustaakseni niin aluksi näytti siltä, että Saksa ei käynyt ollenkaan taantumassa. Ja nyt taas viimeisin data itse asiassa olla, kun niitä noin BKT-data päivittyy tosi hitaasti, kun se laskeminen on niin hirveä jumppa. Niin viimeisin data taisi olla sitä, että se kävi itse asiassa pienessä taantumassa, mutta siis paljon vähemmällä selvittiin, mitä pelättiin. Ja sitten tietysti, jos katsotaan maailmantalouden veturia, eli Yhdysvaltoja, se on maailman isoin talous, se on kulutusvetoinen talous, eli iso osa siitä kysynnästä maailmassa luodaan käytännössä Yhdysvalloissa, minkä takia itse aina sanon sitä veturiksi, niin jos katsotaan sinne, niin siellä on työmarkkina pysynyt tosi vahvana, ihmisten palkat nousee, se ruokkii kyllä inflaatio, mutta ei se mihinkään stagflaatio viittaa. Niin kuin aluksi sanoin, stagflaatio on tilanne, missä talous painuu taantumaan ja työllisyys kehittyy heikosti samaan aikaan, kun inflaatio jää päälle. Nyt näyttää siltä, että meillä on vahva talous. Toki meillä on myös sitkeä inflaatio, mutta varsinkin osakkeille niin se on ihan siedettävä skenaario niin kauan kuin talous pysyy tolpillaan. Ja just nyt niin ihan syystäkin stagflaatiosta ei puhuta paljon. Jos stagflaatio tulisi, niin miten se käytännössä vaikuttaisi? Se varmaan alkaa siitä, että meillä murenisi työmarkkina ja tulisi valtavasti työttömiä ja samaan aikaan inflaatio jäisi jostain syystä edelleen päälle, mutta sitten niin kuin 70-luvulla, jolloin oli pari energiakriisiä, mutta silloin myös dynamiikka oli vähän erilainen, työntekijöiden neuvotteluvoima oli paljon isompi ammattiliittojen myötä, että niiden voimahan on aika paljon surkastunut. Toki ehkä siinä mielessä voi vähän semmoisen toisintoa pelätä tavallaan, että onhan työvoima tietysti ihan eri tavalla, kun väestöt vanhenee, meillä on vähemmän työntekijöitä ja siitä on eri teorioita, että voisiko se johtaa uudelleen kestävästi inflaatio varsinkin palvelualoilla, missä on jatkuvaa kroonista työvoima pulaa, mutta en ehkä vielä kuitenkaan liikaa siitä stressaisi. Ehkä näin, kun täällä on varmasti moni, jotka sijoittaa, niin stagflaatio on varmaan semmoisen megalaman lisäksi huonompia skenaarioita kaikille osakkeille, koska samaan aikaan tulokset ottaa kahdesti osumaan, kun ne romahtaa ja sitten kuitenkin myös korot pysyy korkealla se inflaation takia, jolloin osakkeiden tuottovaatimus nousee, eli sijoittajat haluavat maksaa niistä vähemmän, koska koroistakin saa tuottoa, ja sitten sen päälle vielä niiden tulokset romahtaa, jolloin niistä on syystä maksaa sitäkin vähemmän. Eli osakkeelle se olisi tosi huono skenaario. Mä yritin miettiä näitä aiheita, että mistä puhuttiin vuosi sitten, että mitä kaikkea kriisejä oletettiin, että tulee. Ja sitten puhuttiin vielä Italiasta, että Aika jos korot, <laughs> jo, että jos korot nousee, niin Italiahan on ensimmäisenä menee maana konkurssiin, että korot ei voi yksinkertaisesti nousta koska Italia ja muut Etelä-Euroopan maat menee mm. heti konkurssiin. Mutta hei, mitä se on tapahtunut? No eipä ne on mennyt. Kreikankin taloudella taitaa mennä tällä hetkellä itse asiassa ihan hyvin. Italian taas mitä tulee, niin mun mielestä on hyvä huomata, että Italiassa primääribudjetti, eli siis valtion budjetti ennen korkomenoja on itse asiassa tasapainotettu onnistuneesti eurokriisin jälkeen, eli se on tavallaan siinä mielessä ihan elinkelpoinen. No sitten tuo konkurssisana on tosi dramaattinen, että jo valtio voi ajautua maksukyvyttömyyteen, mutta konkurssiin on vielä siitäkin matkaa. Mä voin vain sanoa, että italialaiset on, ihan, se on maana ihan älyttömän rikas, eli puhutaan paljon julkisen sektorin ongelmista, mutta kansalaiset siellä on suorastaan älyttömän vauraita, eli sit se on lähinnä kysymys siitä, että otetaanko heidän taskuista vaikka enemmän, toki se on heillä ollut ehkä vähän aina ongelma, että sit paljonko sieltä oikeasti pystyy verottamaan. Sitten tuohon Italiaan voisi sanoa vielä sen, että sen ehkä isoin ongelma on lähinnä se, että kun väestö ei kasva, niin se talous ei kasva, ja siksi se velkamassan sulattelu on niin älyttömän vaikeaa, että mä en itse usko semmoiseen austerittipolitiikkaan, eli politiikkaa, missä yritetään leikata tilanteessa, missä sun väestökään käy kasva. Että kyllä Italialle ja monelle muullekin Euroopan maalle se hyökkäys on varmaan paras puolustus, meni sitten syteen tai saveen. Mutta joo, toistaiseksi Italia on osoittanut resilientiksi. Yksi vielä, mikä on hyvä huomata on aina euroalueen sisällä, että kun ollaan samalla valuutta-alueella, että paljon meillä Suomessa moralisoidaan ja ajatellaan, että se on ne NS, mitkäliä etelävetelät vai mitä muita pilkkasanoja käytetään, että se on heidän oma syy, että he on velkaantunut Viitaten just kaikkeen Italiaan, Kreikkaan, Espanjaan ja muihin. Mutta kun me ollaan samalla valuutta-alueella ja meidän isoin talous Saksa on itse, tai oli siis, energiakriisi voi vähän muuttaa tilannetta, mutta Saksahan oli itse tai, tai on super ylijäämäinen. Saksalaiset tuottaa enemmän kuin he kuluttaa. Saksassa on tehty politiikka-valintoja, jotka käytännössä sorsii kotitalouksia. Ja kuluttajia, minkä takia tietysti mä oon tosi kilpailukykyinen, mutta kun ollaan samalla valuutta-alueella, niin sitten sun kavereille ja käytännöksi niin kuin Italialle tai muille vaihtoehdoksi hyväksyy korkeampi työttömyys tai sitten imee saksalaisten säännöt, eli säästöt, eli siis velkaantua heille. No se on tietysti helpompi aluksi velkaantua, eli jos mietitään vaikka eurokriisinkin alkusyitä, niin ei se nyt ole suinkaan vaan niiden etelämaiden vika, vaan yksinkertaisesti se, että Saksa, jonka pitäisi olla se meidän talousveturi, on ollut pikemminkin itse vaan kova tuottamaan, mutta heikompi kuluttamaan. Ja siinäkin mielessä, että jos vaikka Saksan taloudella menisi tosi lujaa ja saksalaista alkaisi kunnolla kuluttaa ja siellä käynnistyy roima palkkainflaatio, niin se voi jälppää noita etelämaita. Niin Italia. Ja jos halutaan pitää, Eurooppahan on kokonaisuutena pirun rikas alue edelleen, vaikka ehkä arkikielestä saa jotenkin aina hassun kuvan, kun ihmiset valittelee, että ei ole rahaa, mutta onhan meillä rahaa vaikka mihin. Et lähinnä politiikkavalintoja nämä on, että halutaanko pitää alue kasassa vai ei. Sä sanoit, että Italian budjetti on tasapainotettu. Mitä se tarkoittaa? Niin, ainakin ennen pandemiaa, nyt en muista viimeisimpiä lukuja, mutta siis se, että budjetti on ylijäämäinen ennen kuin otetaan huomioon valtion korkomenot, no niitä korkomenoja onkin sitä aika paljon nyt painaa se edelleen alijäämäiseksi, mutta lähinnä vaan pointtina, että on siellä niinku asioita tehty sen eteen, että se julkinen budjetti olisi tasapainossa, mutta se on toki haastavaa, koska sitä velkaa on periytynyt. Itse asiassa vuosi vuosikymmeniä sitten tehdyistä huonoista, Mun käsittääkseni se on peräisin 70-80-luvulta se iso osa sitä Italian velkaantuneisuutta. Sitten sitä on ollut vähän älyttömän vaikea maksaa, niin kuin alentaa sitä velkasuhdetta BKT, kun talous ei kasva. Jos nyt puhutaan vähän, että mitä kuuluu erilaisille talousindikaattoreille. Et erotetaan vaikka tässä Eurooppa ja USA. Et mitä kuuluu esimerkiksi inflaatiolle ja aloitetaan ihan sillä että miten se inflaatio lasketaan ja aina puhutaan pohjainflaatiosta, niin mikä se pohjainflaatio on ja mennään sitten vasta siihen, että mitä kuuluu Euroopan ja USAn inflaatiolle. Joo, inflaatio yksinkertaisesti niin periaatteessa paikallisten tilastokeskuksen tai vastaavia instanssia ihmiset kasaa semmoisen kulutuskorin, joka yrittää mahdollisimman realistisesti esittää hyvin keskimääräisen ihmisen kulutusmenoja siellä voi olla, nämä on siis ihan esimerkkejä, mutta saa vaan pointin, että siellä voi olla vaikka joku taulutelkkari tietyllä painolla tai ruoka tietyllä painolla ja ö, muu elektroniikka tietyllä painolla ja niin päin pois. Ja sitten katsotaan joka kuukausi, mitataan, miten ne hinnat kehittyy siinä korissa ja siitä saadaan sitten inflaatio. Ja sitten vuorostaan, mikä on pohjainflaatio, niin kun, koska energian ja ruoan hinnat tuppaa olemaan aika voimakkaasti heiluvia, niin sen takia käytetään välillä pohjainflaatio, josta nämä kaksi elementtiä on otettu pois. Ja se voi kuulostaa arkikorviin hassulta, koska moni miettii, että energialasku sekä ruuat on aika iso osa joka kuukausi menoja, että miksi ne sitten on otettu pois, mutta se on toisaalta, eihän se silti poista sitä toista. Voidaan katsoa inflaatio niiden kanssa, mutta se voi olla hyödyllisempää katsoa pohjainflaatioa, koska se kertoo ehkä vähän paremmin, mihin se pitkän aikavälin trendi on asettumassa. Ja sinne pohjainflaatioon kuuluu just kaikki taulutelkkarit. <gülä> no, joo, no, pohjainflaatio on siis käytännössä inflaatio ilman vaan sitä energiaa ja ruokaa, eli siinä on muuten sitten samat elementit. Okei, okay. ja tota, tämä ilmeisesti ei laske tästä muutosta, että jos sanotaan vaikka, että inflaatio on 5 prosenttia, niin eihän se ole 5 prosenttia siinä edelliseen kuukauteen, vaan miten se lasketaan? Mitä Aa, tarkoittaa, no, että joo, inflaatio hyvä. on 5 prosenttia? <laughs> Jep, hyvä tarkennus, koska yleensä kun puhutaan, niin tarkoitetaan vuosimuutosta, eli vaikkapa huhtikuun inflaatio viime, tänä vuonna versus viime vuonna, mutta toki inflaatio raportoidaan myös kuukausimuutoksina. Ja itse asiassa viime aikojen korkeassa inflaatiossa kuukausilukujen seuraamista on tullut ihan hyödyllistä, kun se kuvaa ehkä paremmin sitä rauhoittuuksi kuukausitasolla mihinkään. Mutta yleensä ne kuukaustaso inflaatioluvut puhutaan sitä aina jostain 0,4 tai 0,5 prosentista, eli ne on yleensä sitä aika paljon matalampi. Mutta kannattaa katsoa tosiaan tarkkaan, kun katsoo inflaatiojulkaisuja, että kummasta on käytännössä kyse, koska mole, sekä kuukaustason että vuositason inflaatiosta puhutaan. Ja itse asiassa Yhdysvalloissa vielä varsinkin niin saatetaan muuttaa vuostasolle, että katsotaan vaikka yhden kuukauden inflaatio ja kerrotaan siitä, mitä se olisi vuostasolla. Eli noita tapoja on aika monta, niin kannattaa katsoa tarkasti, mitä julkaisua katsoo. Mites toi asumisen kustannus siellä inflaatiossa, että sehän lasketaan eri maissa ilmeisesti vähän eri tavalla, että Suomessa siihen liittyy esimerkiksi asuntolainan korot, mutta USAssa ei. Et kuinka paljon siinä on eroja? Joo, eri maissa mitataan eri tavalla. Et Suomessa taitaa inflaatiossa tosiaan olla ne korot, mutta... Tota sitten kun Suomesta raportoidaan vaikka harmonisoitu inflaatio euroalueen kriteerien kanssa, niin sitten se on jätetty muistaakseni siitä pois. Nyt en ihan suoraan muista ulkomuistista, että kannattaa ottaa Suolan kanssa tämä kommentti. Yhdysvalloissa taas kysytään semmoista hassua owners' equivalent renttiä tavallaan, joka muistaakseni menee suunnilleen niin, että kysytään ihmisiltä, vaikka omistusasujiltakin, että jos he olisivat vuokralla siinä, niin mitä he maksaisivat, ja sitten miten ne vuokrat kehittyisivät. Eli se on, perustuu enemmän kyselyihin ja sen takia se myös päivittyy tosi hitaasti, kun niitä kyselyitä ei tehdä kuitenkaan joka kuukausi. Ja se oli yksi syy, millä selitettiin pitkään sitä, miksi inflaatio on tosi sitkeästi korkealla, että se asumisen kustannukset käytännössä päivittyy tosi hitaasti perästä. Ja nyt jos katsotaan, että siellä on kuitenkin asuntojen hinnat lähtenyt Laskuun ja sitten markkinalla näyttää vuokrat ainakin jäähtyvän tai jopa ehkä laskevan paikoitellen, niin sen pitäisi kyllä jäähdyttää sitten sitä virallisen inflaatiomittarinkin osana olevaa asumiskustannusosuutta. Tosin Yhdysvalloissakin on pari, että tämä on tämä CPI, Consumer Price Index, kuluttajahintaindeksi, niin siinä inflaatiossa asumisella on korkeampi paino kuin taas sitten on PCI. Mitkä on taas viittaa yksityisiin menoihin, laskettu taas vähän eri tavalla, ja siinä tota asumisen kustannusten paino on paljon alhaisempi. Ja just tämä PC-inflaatio, niin kyllä sekin on pysynyt sitkeänä korkealla, eli ei sillä asumisella pysty kokonaan selittämään pois tota, inflaatiopiikkiä. Okei, okay. eli mitä kuuluu inflaatiolle vaikka USAssa? Ö, inflaatio tulee periaatteessa alas, varsinkin hyödykkeiden inflaatio. Aluksi tämä inflaatioaalto näkyykin esimerkiksi just pikemminkin kulutushyödykkeissä, kuin pandemia aikana, niin tuotantoketjut meni ihan sekaisin, ei saatukaan niitä taulutelkkareita enää hyllyyn normaalin tapaa samaan aikaan, kun jengillä oli nimenomaan tosi paljon öö, varaa kuluttaa niitä, kun ei päässyt ulos ravintoloihin syömään, ja sen lisäksi tuettiin ihmisiä paljon vaikka näillä shekeillä. Mutta nyt se inflaatio näyttää rauhoittuneen, mutta sen sijaan inflaatio näyttää aika jäävän hyvin sitkeäksi, etenkin palvelualoille. Ja siitä on tullut myös tosi laaja-alaista. Ja sitten yksi, mikä näkyy pitkään inflaatiossa, oli asumisen kustannusten nousu. Nyt sekin tulee jonkin verran jo alas, mutta tuntuu silti, että inflaatio jää aika korkealle päälle. Eli inflaatio tuntuu rauho- se on rauhoittunut tuonne, jos katsotaan pohjainflaatioa, niin se on jossain 4-5 prosentin välissä, mutta se tuntuu olevan tosi sitkeästi siellä käytännössä. Eli huipuista on tultu alas, mutta se jäähtyminen on sitten tästä eteenpäin ollut tosi hidasta. Ja sitten Yhdysvalloissa on palkkakehitys tosi vahvaa, että palkat nousee vähän mittarista riippuen sanotaanko vaikka kuuden prosentin vauhtia tai jopa enemmänkin riippuu vähän, varsinkin matalla palkka-alueella palkat on nousseet enemmän, eli se myös tavallaan kestävästi ruokkii sitä inflaatiota. Ihmisillä on kuitenkin enemmän varaa myös sit kuluttaa, kun tienestikin kasvaa hyvä vauhti. No mitä sitten inflaatio Euroopassa? Onko se kans tämmöistä sitkeetä, mutta rauhoittumaan päin vai mitä täällä tapahtuu? Tai itse asiassa siellä, mähän en oh, asun Euroopassa. <k tossedbrush> <lopsen> <lopsen> niin. Euroopassa niin toki valtava manner. Eri maissa inflaatio menee tosi eri tahtiin. Että Espanjassa on vaikka pudonnut paljon jyrkemmin kuin taas sitten jossain Keski-Euroopassa. Mutta meillähän aluksi se näytti siltä, että se johtuisi pitkälti energiasta. Energiahinnathan nousi ihan raketilla ylös. Mutta nyt kun se on jatkunut pidempään, niin täälläkin on alkanut tulee merkkejä siitä, että palkat nousee aika rivakasti ja se on levinnyt nimenomaan taas kerran palvelualoille ja palvelualat on paljon isompi osuus koko talouden kakusta. Eli mulla on se kuva tällä hetkellä, että myös Euroopassa inflaatiota pidetään paljon sitkeämpänä ongelmana ainakin tuo toistaiseksi. Ja meilläkinhän talous, kun sekin on pärjännyt suhteellisen vahvasti, niin ei ainakaan näytä siltä puolelta tulevan mitään, mikä jäähdyttäisi sitä. Onko meidän tavassa tai Euroopan tavassa laskea inflaatiota mitään dataa, mikä olisi vanhaa, vai onko kaikki data semmoista niin ku viimeisen kuukauden aikana mitattua? Euroopan inflaatiomittareista mä en osaa sanoa niin tarkkaan, että onko siellä semmoisia jätättäviä elementtejä. tuohon en osaa vastata. Okei. Okay. No, mitä sitten kuuluu koroille, vaikka aloitetaan USAsta? <laughs> Joo, varmaan hyvä erotella, mitä korkoja puhutaan, että jos puhutaan nyt tietysti ja varmaan Hela asuntosijoittajat point. miettii ja varmaan aika paljon keskuspankkien korkoja, vaikka Joo. Euroopassa, kun ne tietysti sitten yleensä se, missä menee keskuspankin korko, niin se euribori heiluu sinne ja sitten siellä menee vuorostaan oma lainakorko. Mutta jos mennään Yhdysvaltoihin, niin keskuspankin ohjauskorko on tosiaan nytten 5-5,25 prosenttia ja odotuksissahan oli pitkään, että tähän se jäisi. Mutta nyt kun viime aikojen data on ollut taas niin vahvaa sekä inflaation että talouden osalta, niin odotukset on lähtenyt vähän nykimään taas ylöspäin. No sitten, tämä on tietysti vaan se korko, millä keskuspankki tavallaan yrittää vaikuttaa talouteen ja se näkyy lähinnä lyhyissä markkinakoroissa ja se heijastuu sitä kautta vaikka pankkien toimintaan ja sitä kautta yritetään vaikuttaa siihen talouteen. Mutta sitten jos katsotaan markkinakorkoja, vaikka Yhdysvaltain 10-vuotisen velkakirjan korko, Siihen heijastuu ehkä pidemmän aikavälin talouskuva ja markkinan pidemmän aikavälin käsitys siitä inflaatiokehityksestä. Niin se on edelleen alle sen viime huippujensa. Se laski aika voimakkaasti tuossa maaliskuun pankkikriisin, kun oli pankkikriisin poikasta, niin se laski hetken aikaa tosi voimakkaasti. Mutta nyt sekin on alkanut takaisin palaamaan sinne neljän prosentin tienoille. Mutta se ei tunnu toisaalta vaivaa vaan osakkeita tämä viimeisen nousu. Eli mä ehkä tämä menee vähän tämmöiseksi poppamiestulkinnaksi, mutta mulla on vähän sellainen kutina, että osakkeita tuo inflaatio ei enää niin vaivaa, kun se ei kuitenkaan yllätä enää negatiivisesti. Et se on korkealla, mutta senkaan on opittu elämää. Ja jos korot nousee, niin se puhuu ehkä enemmän vahvasta taloudesta, että se tuntuu olevan ihan ok tällä hetkellä. Eli tässäkin on varmaan tämä, että ihmiset tottuu kaikkeen, No näinkin voisi sanoa, ehkä markkinan näkökulmasta voisi sanoa, että yllätykset on yleensä huono asia, että ihan tutkitustikin tosi shokkina tuleva inflaatio on osakkeille huono, koska firmoilla menee aika adaptoitua siihen ja sitten tavallaan se joudut uudelleen hinnoittelee kaiken aika nopeasti. Osakkeisiin kuitenkin vaikuttaa tosi paljon se, mitä koroista saa niin kuin aluksi taisi viitata, että jos Korosta saa enemmän, niin ei kannata riskisistä osakkeista maksaa näin niin paljon. Mutta sitten jos kaikesta tulee taas niin sitten ne löytää sen tavallaan oman tasapainotilansa. Mites Euroopassa? Onko samanlainen saaka kyseessä? No Euroopassa suht samanlainen tarina. Meillä korkotaso on tietysti yleisesti ottaa vähän matalampi, varsinkin että Saksan 10-vuotinen korko, jota voi ehkä pitää parhaana Euroopan talouskasvun mittarina, koska se on semi-likvidi ja se pitäisi olla semi-tehokkaasti hinnoiteltu, niin se pörrää noin 2,5 ja puolessa prosentissa ja sehän ei ole noussut kohta kahdeksan kuukauteen. Meillä vuorostaa EKPn ohjauskorko ja tähän on varmaan se, mikä jännittää vuorostaa asuntosijoittajia paljon, niin koko ajan on ollut vähän sellainen meininki, että nyt kohta ne huiput on ja on siinä kolmen prosentin tienoilla, mutta tosiaan kun talousdata on ollut koko ajan vahvempaa, niin ne huiput on tavallaan koko ajan siirtyneet, se markkinaosoitus, oso, niin odotus siitä, missä ne huiput olisi. Ja tämä on tosi vaikea tietysti, varsinkin Euroopalle, kun on ollut kaikki nämä energiakriisit ja sitten tämä talous vaan pötkiikin paljon paremmin eteenpäin, että on tosi vaikea kyllä sanoa täällä, että missä kohtaa se korkohuippu tulee olemaan, mutta se on todennäköisesti kylläkin lähellä, ellei sitten ole käsillä. Sitä mun pitikin kysyä seuraavaksi, että onko USAssa kanssa tämä sama, että koko ajan ajatellaan, että tähän se jää, tähän se jää, nyt on huiput lähellä, kohta se loppuu ja sitten se aina vaan kasvaa ylömmässä. Vai onko siellä oikeasti niin? <coughs> Joo, Usassa... <coughs> Joo, siellä on ihan samaa. Näihin voisi ehkä vielä lisätä varsinkin tuohon Yhdysvaltoihin, että, että siellä on monilla kiinteät asuntolainan korot ja yrityksillä on myös ollut paljon kiinteäkorkoisia kiinteä lainoja, että se rahapolitiikka ei välttämättä välity sinne talouteen niin tehokkaasti, kun lainakustannukset ei nouse samaa vauhtia, että ne tulee tosi hitaasti perässä. Et meillä Suomessahan on monesti totuttu ajattelemaan, että kaikilla on vaihtuvakorkoiset lainat, niin kuin taitaa olla 9 prosenttia asuntolainoista olla, mm. niin meillähän se, tulee, se vaikutus on paljon radikaalimpi. Mutta useimmissa Euroopan maissa Ihmisille ei välttämättä se ole hirveästi asuntolainaa tai velkaa muutenkaan, ja monissa maissa, niin kuin Saksassa, asunto saatetaan omistaa melkein kokonaan ite, tai Italiassa ja muissa maissa. Eli se, että korot nousee voimakkaasti, niin tuo ei vaikuta kaikkiin talouksiin samalla tavalla. Että suomalaisille se on vähän kurjaa, mutta se ei välttämättä samalla tavalla ole noille muille maille. Ja sitten toisaalta ihmisillä on ihan valtavia määriä käteistä. Suomessakin on yli 100 miljardia käteistä tileillä. Niin jos vihdoinkin talletuskorot lähtisivät nousemaan, niin suomalaiset myös tulee saamaan miljardia enemmän talletuskoroista sit tulee vuosittain. Et se pitää vähän niin kuin tasapainottaa siinä, että osalla ihmisistä joo, kulut paisuu, mutta toisilla taas niin voi olla, että säästäminen muuttuu kannattavammaksi. Saksassa manataan nyt tosi paljon sitä ja puhutaan siitä, että tänä vuonna kun osalta ihmisiltä, ihmisiltä loppuu tämä korkosuoja, kun siellä siis lähes kaikilla ne, ketkä omistaa, siellä myös moni asuu vuokralla, ne, ketkä omistaa, niin niillä on lähes kaikilla korkosuoja. Kymppivuotinen yleensä, joskus 15, niin et nyt kun ne ihmiset, keltä loppuu se korkosuoja, Saksa menee lamaan, asuntomarkkinat romahtaa ihan täysin. Ja sitten mäkin olen yrittänyt sanoa mun miehelle sitä, että no katsokaa Suomea, että meiltä kaikilta vedettiin matto tässä alta, <lopuhloppa> että ei pelkästään osalta, kun Saksassa on kuitenkin vain osalla loppuu se korkosuojaus tänä vuonna. Eikä niin kuin romahtanut mikään. Et, et se ei ehkä ihan varmaa ole, että Saksakin menee konkurssiin nyt sen takia tänä vuonna. <loppa> Joo, ei se vältti ihan tuosta mene. Sieltä <laughs> itse siihen niin perehtynyt, Ehkä noissa aina kannattaa katsoa se kokonaisuus, että kuinka paljon sitä kokonais- vaikka asuntolainen massaa siellä on ja keillä se on. Ja sitten toisaalta just se, että jos enemmistöllä ei olekaan sitä, niin se vaikutus voi jäädä paljon pienemmäksi, mitä olettaisiin. Jep. No mitä sitten työllisyys? Koska yleensähän tämmöisinä aikoina, kun ajatellaan, että lamaan mennään, niin työllisyys laskee ja hirveästi tulee työttömiä, mutta nyt taas on sekavaa ja tapahtunut jotain, työllisyys ei olekaan laskenut, vai onko? Työllisyys hmm. Työllisyyshän ei ole lähtenyt vielä heikkenemään, varsinkaan Yhdysvalloissa. Ehkä mulla tulee lähinnä Kiina mieleen, missä nuorisotyöttömyys on tosi iso maailma, isoista maailmantalouksista, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa niin työttömyysaste on niin kuin käytännössä ennätysalaisilla tasoilla, että siellä on työmarkkinakäytösi kuumana ja se selittää osin myös sitä, miksi palkat nousee voimakkaasti, koska työntekijöistä on tosi iso pula. Sama käsitys mulla on Euro Toki Euroopassa meillä on vähän sit eri, meillä ei ole 3,5 prosentin työttömyysasteita toki Euroopassa, mutta mulla on se kuva, että täälläkin työmarkkinat on aika kireitä ja Toki se riippuu toimialasta, että Suomessa meidän IT-palveluyhtiöt ennen kilpaili lähinnä osaista vähemmän asiakkaista, koska projekteja riitti, mutta IT-osaista eli devaista oli pulaa. Ja nyt esiin siellä se markkina on muuttunut, että yhtäkkiäkin pitää oikeasti kilpailla projekteista ja devaisensia riittää enemmän. Eli toimialojen sisällä voi olla valtavia eroja. Ja kyllähän täälläkin odotetaan, että se rauhoittuisi se tilanne, mutta ainakin toiseksi työllisyys on kyllä pysynyt tosi vahvana, näin niin kuin tämmöisissä isoissa länsitalouksissa ainakin. Tämäkin on tosi sekavaa, koska toisaalta tulee koko ajan uutisia, että on niin hirveä pula kaikesta työntekijöistä ja työn, työntekijät voi valita kaiken yritykset ja palkat, mutta sitten taas toisaalta tulee näitä massairtisanomisia koko ajan hmm, erilaisilta joo. yrityksiltä, että mitä tässä nyt tapahtuu? <laughs> se on totta, että se voi tuntua... Öö, varsinkin jos seuraa lähinnä talousuutisia eikä katso pidemmän aikavälin tilastoja, niin se on tosi sekavaa, koska se voi, voi, lukea, että joku firma valittaa työvoimapulasta ja heti seuraavaksi tosiaan, niin kuin sanoin, että toinen lomauttaakin tuhansia ihmisiä. Meillä oli vaikka Yhdysvalloissa ihan valtavia teknologiayhtiöiden lomautuksia tuossa, mutta näyttää ainakin työttömyystilastojen perusteella siltä, että ihmiset aika nopeasti keskimäärin kuitenkin on löytänyt vielä uutta työtä. Että se ei ole tämä ei ole työllisyyttä niin työllisyyteen iskenyt juurikaan. Ja sitten ehkä firmat, varsinkin Yhdysvalloissahan on ennen ollut sellainen filosofia, että heti kun heikkenee, niin mielellään laitetaan porukkaa pihalle. Nyt kun on hirveä työvoimapula, niin voi olla, että työntekijöistä myös pidetään kiinni paljon tiukemmin. Toki meillä Euroopassa on vuorosta irtisanominen on paljon vaikeampaa, ja siksi mun käsittääkseni täällä yleensäkin pidetään työntekijöistä aika paljon herkemmin kiinni. Mutta ehkä tässäkin on se, että talous No monesti tykkään sanoa, että kun ihmiset aina miettii, että talous on sellainen yksi homogeeninen klöntti, että jos talous menee huonosti, niin se tarkoittaa, että kaikille, kaikkialla menee huonosti. Mutta taloushan jakautuu loppupeleissä miljooniin eri kuluttajiin, niin kuin me. Se jakautuu satoihin tuhansiin tai miljooniin yrityksiin, se jakautuu kymmeniin tai satoihin eri sektoreihin. Ja meillä voi ihan hyvin olla tilanne, missä pari sektoria on taantumassa, jossain on lama ja samaan aikaan toisella menee ihan normaalisti. Vaikka Suomessa nyt, jos katsoo Helsingin pörssinkin yhtiöitä, niin meidän metsäyhtiöillä ei mene tällä hetkellä hirveän hyvin. Mutta sitten sen sijaan meidän konepajoilla tilauskirjat vaan paukkuu, ja niillä on kyllä töitä riittää vaikka muille melkein jaettavaksi. Eli siinä on ihan valtavia eri eroja niin kuin talouden eri alueiden sisällä, ja, ja siinä mielessä kannattaa katsoa vähän just sen pinnan alle, että mitä sinne talouden allekin kuuluu. Mutta onko se ollut aina näin, koska... Mulla on vaan henkilökohtaisesti semmoinen fiilis, että nyt on vain niin erityisen sekavaa ja erityisen pirstaloitunutta tätä, että miten taloudella menee. No et ole ainoa, joka valottaa, valittaa ainakaan tuosta. On se ehkä siinä mielessä, että toi pandemia sotki niin paljon sitä, kun monet ihmiset tavallaan nojaa siihen, että olisi joku normaali taloussykli, että aluksi on kova, korkea työttömyys ja ei investoida tarpeeksi, ja sitten on hirveästi ylimääräistä kapasiteettia, ja sitten se kuumenee siitä pikkuhiljaa, ja sitten on lopuksi työvoimapula ja investoidaan kauheasti, ja kapasiteetista on kauhea pulaa, ja sitten jossain menee rikki jotain, ja sitten romahtaa kaikki. Niin nyt tuntuu, että on se pandemia ja sen superelvytys, mikä sen jälkeen oli, ja nyt siihen päälle vielä inflaatio, niin se on sotkenut kaikki. Että kaikki menee vähän eritahtisesti eri tahtisesti ehkä aina siihen stereotyyppiseen sykliin verrattuna. Et ehkä siinä pitää vain hyväksyä se, että, se ei, että kaikki asiat, niin kuin mä äsken sanoin, talous ei ole homogeeninen, se on enemmän sellainen heterogeeninen. Siellä koneiston alla menee asiat vaan tosi eri tahtisesti. Hyväksykäämme siis tämän sekavaisuuden, sekavan olotilan. Miten se bruttokansantuote, miksi ylipäätään puhutaan tuotteesta, kun puhutaan, että miten taloudella menee ja miten, mitä sille kuuluu? No bruttokansantuote on, no se on tietysti sekin on epätäydellinen mittari, mutta se käytännössä yrittää haarukoida suunnilleen sitä paljonko on sen koko kansantalouden, mitä nyt sanoisi kansankielisesti, vähän niin kuin tuotannon arvo tai ö, vasta, mikä sen koko on, mutta se on tavallaan paras mittari lopulta miten taloudessa menee, mutta sitten varsinkin sijoittajan näkökulmasta niin talous tätä päivittyy aika hitaasti. Siinä menee kuukausia kasata ne tilastot ja sitten kun ne tulee ulos vihdoinkin, mitä vaikka meni ekalla kvartaalilla talouskasvu, niin sen jälkeen niitä vielä päivitellään kuukausia eteenpäin, eli se ei ole ehkä lyhyellä välillä hirveän semmoinen tarkka. Mutta toki pitkässä juoksussa on selvää, että esim. firmojen tulokset tuskin voi kasvaa bkt hirveästi nopeammin pitkässä juoksussa, tai siis ei voi kasvaa, kyllähän se niin kuin isossa kuvassa se on semmoinen hehtaaripyssy, joka määrittää tosi paljon muita ja antaa raameja sille, kokonaisuudelle. Mutta siis niin kuin todettua tässäkin, niin taloudelle tai jos sitä taloudetta mittaa BKT, niin sinne on kuulunut paljon parempaa ja Yhdysvalloissa se kasvaa, Euroopassa sen pitäisi kasvaa. Tänä, vuonna. Tänä vuonna pelattiin taantumaan, mutta sen pitäisi, viimeisin olikohan Plummalla oli konsensusennuste joku 0,6 prosenttia BKT kasvua muistaakseni tälle vuodelle euroalueellekin. Että pitäisi kasvaa, ja Kiinassa vuorostaan talouskasvu kiihtyy tuon pandemian sulkujen jälkeen, vaikka siellä on ollut ehkä vähän hidasta ja yskimistä tuon elpymisen kanssa. Kokonaisuudessaan niin kyllähän maailmantalous kasvaa kuitenkin sitä 3-4 prosenttia. Tähän välikysymys. Kuka se konsensus on, kun se aina ennustelee kaikkia yrityksen lukuja ja bruttokansantuotteita? Se on hyvä kysymys. Se konsensus on aina koostu se on monesti, no joko jos on talousmittareita, niin se on niinku useiden ekonomistien tai ennustelaitosten ennusteita ja ne pistetään yhteen läjään ja katsotaan mikä niistä keskiarvo tai mediaani on. Ja sitten jos katsotaan vaikka firmojen ennusteita, niin katsotaan analyytikkokonsensus, niin se voi olla vaikka kymmenen analyytikoiden ennusteiden keskiarvo. Ja sitten verrataan siihen, mitä sen toteuma lopulta on. Eli siihen, se on se, konsensus on siis lopulta ihan aitoja ihmisiä siellä käsittääkseni takana on kuitenkin. No mitä sitten vielä viimeinen, mitä kuuluu osia? osio, mitä kuuluu osakkeille ja yrityksille, koska myös tästä oli aika paljon juttua lehdistetty tavallaan koronan huuman jälkeen, yritysten ö, nämä tulokset on laskenut, osakekurssit on sivannut aika paljon, niin mikä on tilanne tällä hetkellä? Joo, no niin kuin mä aluksi tämä on viitannut tässä, niin osakekurssit tosiaan, laski, tosi voimakkaasti vuoden 2021-2022 taitteen jälkeen. Et teknologiaosakkeet taas laskee Yhdysvalloissa 40 prosenttia indeksitasolla ja yksittäisfirmoissa nähtiin yli 70 prosentin pudotuksia, koska käytiin niin kauheassa kuplas pandemia aikana. Ja isommat indeksit on pudonnut ehkä semmoista 30 prosenttia, niin kuin Helsingin pörssikin suunnilleen. Mutta käytännössä osakkeet on aika lailla lähteneet elpymään ympäri maailmaa sitten viime kesän ja syksyyn. Helsingin pörssi on ehkä valitettavasti mörinnyt vähän pahemmin kuin Kiina, mutta muualla esiin. Moni Euroopassa, vaikka Saksan pörssi taitaa olla kaikkien aikojen huipuissa ja monet muutkin pörssit hippoo sitä. Eli käytännössä meillä on ollut hyvin vahva palautuminen tai ehkä voisi puhua jopa nousumarkkinasta viimeisen puolen vuoden aikana. Tulokset on laskenut nyt muutaman kvartaalin, se on ihan totta, mutta ne on laskenut ehkä tähän asti pelättyä vähemmän. Ja siinä on taas kerran isoja toimialakohtaisia eroja, että Esimerkiksi mä, niin kuin mä sanoin, niin metsäyhtiöiden tulokset on laskenut tosi voimakkaasti, mutta sitten samaan aikaan jollain toisilla firmoilla voi mennä edelleen tosi hyvin. Ja jos katsotaan niin kuin koko pörssin tason ennusteita vaikka Yhdysvalloissa, niin tällä hetkellä odotuksena on, että loppuvuonna se tuloslasku loppuisi ja se kääntyisi taas tulosnousuun. Ja pörssissä kannattaa aina huomioida, että pörssihän ennakoi niiden kaikkien tulevien kassavirtojen nykyarvoja, eli se katsoo aika pitkälle tulevaisuuteen, eli se, että tulokset laskee tänään, ei välttis haittaa, jos pörssi näkee jo kauempana sen, että ne tulokset lähtee takaisin tukevalle kasvuuralle. Ja samoin Euroopassa näyttää ihan samalta, että meillä noin pidemmän 12 kuukauden päähän, jos katsotaan ennusteita, niin ne on kääntynyt myös Euroopassa jo nousuun tämän paremman talouden myötä, eli tulosten pitäisi kääntyä syksyllä, jos ei ne käänny, niin sitten osakkeessa ei ole välttis niin kivaa. Kaikki oikeastaan, mitä me ollaan tähän mennessä puhuttu, paitsi nämä osakekurssit, on vaan niin kuin vanhaa tietoa. Eli me tiedetään tavallaan joka kerta, kun ne niin julkaistaan, niin se on vaan semmoista, mitä on tapahtunut. Mutta voiko niistä vetää ennusteita, että mitä tulee tapahtumaan? No osakekurssithan periaatteessa, jos mietitään mitä se reflektoi, niin nähän itse asiassa on pelkkää tulevaisuutta lähtökohtaisesti. Eihän joo, joka sanoo, että kaikki en. muut, kuitenkin osakekurssit. <laughs> ni, ni, niin, niin anteeksi, jo, mä kuulin väärin. Joo, kaikki muut. No se on, joo, se on totta, että ö, ei valitettavasti, ne on aina vähän peräpeiliin tuijottamista. Sitten on joitain asioita, mitkä voi paremmin ennakoida käänteitä ja päivittyy nopeammin. Ja itse tykkään seurata paljon vaikka ostopäällikköindeksejä, ne tulee kerran kuukaudessa jo samasta kuukaudesta, niin se kertoo ehkä hyvin vaikka miltä jostain tehtaan lattialla tuntuu meininki tai Et Ne kertoo aika hyvin vuorostaan siitä, mutta se on totta, että iso osa talousta tästä niin on vähintään kuukauden vanhaa ja se ei kerro aina välttämättä suoraan siitä, mihin mennään, mutta se osaa kertoo siitä, missä on oltu ainakin ihan hetki sitten. Ja yleensä ne asiat, ei ne kuitenkaan ihan sekunnissa lähde kääntymään radikaalisti, että se tuo vähän tukea, että jos kuukausit asiat meni tosi hyvin, niin voi vähän yrittää mutuilla, että jos jatkuisi kuitenkin vielä tämänkin kuukauden perät. Sitten toki voi katsoa, että jos jotkut tilaukset, miten ne kehittyy. Niistä ostopäällikköindekseistä, niin kerrotko vielä nopeasti, että mitä ne on ja miltä ne tällä hetkellä näyttää? Joo, onneksi tänään katoin. Tästä tulee paljon sellaista, mitä pitäisi muistaa ulkoa. Mutta ostopäällikköindeksit käytännössä on kyselyitä, mitä tehdään No, nimensä mukaisesti ostopäälliköille, tai ihmisille, jotka tekee päätöksiä firmoissa. Ne kysellään joka kuukausi heidän fiiliksiä. Ne oikeasti jakautuu moneen alakategoriaan, mutta se perusidea on käytännössä se, että <coughs> Anteeksi, onko sun fiilis parempi tai huonompi kuin viime kuukaudessa. Ja sitten niistä muodostetaan semmoinen, että jos se fiilis on sama, niin se saa lukemaan 50, ja jos se menee alle 50, niin se kertoo käytännössä sitä, että vaikka toukokuun näkymät tai toukokuun fiilis bisneksessä on heikompi kuin huhtikuun. Jos se on yli 50, niin se kertoo siitä, että aktiviteetti lisääntyy ja menee paremmin. Ja tällä hetkellä meillä itse asiassa onkin mieleen, kun sä puhuit tästä sekavasta taloudesta, niin myös ostopäällikköindeksit on tällä hetkellä hauskan sekavia. Eli sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa palvelualat on lukematon reilusti yli 50, eli palvelualoilla menee hyvin. Ja sitten teollisuudessa vuorostaan lukematon alle 50, eli teollisuudessa vuorostaan on vähän nurjempi meininki. Eli tässäkin on tavallaan ristiriita. Että voi olla, että meillä on <coughs> anteeksi, tavallaan jonkinnäköinen teollisuustaantuma samaan aikaa päällä, kun meillä vuorostaan palvelualoilla kuitenkin rokkaa aika hyvin. No nyt me ollaan puhuttu tavallaan, että mitä ajateltiin, että taloudessa tulee tapahtua ja mitä taloudessa tällä hetkellä tapahtuu. Niin puhutaan vielä siitä, mitä ajatellaan, että mitä taloudessa tulee tapahtuun. Mitä taloudessa tulee lyhyellä aikavälillä tapahtuu. Eli jos puhutaan vaikka USAsta ja itse asiassa koko maailmasta, niin millaisia uhkia meillä on tällä hetkellä tähän tosi hyvin kasvun näkymiin? Mm, tai ainakin voisi sanoa kasvunäkymään en tiedä, onko se niin hyviä, mutta vaati. No, mutta kuitenkin kasvaa ainakin. No, uhkakuvihan on aina helppo tietysti viljellä ja niitä voi keksiä loputtomasti vaikka maailmantalouden velkaantumisesta. Se on sellainen. Mitä ehkä on lehdet täynnä mitä... monta vuotta? <laughs> Nimenomaan. Ja sitten siinä ehkä unohtuu se, että velkahan on toisen varallisuutta kuitenkin. Eli jos sanoo, että maailmassa on velkaongelma, niin käytännössä sanoo, että maailmassa on varallisuusongelma. Sitten yksi on tietysti liittyy jännitteet tuohon, että kun meillä on siis tavallaan talouskäytössä kuumana, niin sitten voi kysyä, onko se ylikuuma. Että mihin on varaa enää parantaa, jos melkein kaikki työttömät on töissä, kapasiteetti on täyskäytössä, niin mihin tästä voi enää parantaa? Se on ehkä, mitä itse miettisin sijoittajana aika paljon. No sitten yksi stressin aihe on tietysti tuo korot. Sijoittajat on ehkä 2000-luvulla vähän traumatisoituneet siihen, että kun korot nousee, niin se tapahtui ennen finanssikriisiä ja sitten lopulta jotain meni rikki ja sitten kaikki räjähti se tapahtui teknokupla puhkes lopulta, kun korot nousi tarpeeksi. Eli se on ehkä toinen, että jännittää, että kun on tosiaan paljon velkaa ja ihmiset on spekuloinut paljon nollakorko aikana. Tämä näkyy vaikka Ruotsissa hyvin, missä monia kiinteistöyhtiöitä on ajautunut ihan hirveisiin ongelmia. Viimeksi tänään ruotsalainen joka SBB, joka omistaa palo hoivakiinteistöjä, niin sen osakehan on romahtanut ja silloin on paljon velkaa se ilmoitti, että se pistää ehkä itsensä lihoiksi tai hakee jotain muita strategisia vaihtoehtoja. Eli tavallaan spekulanteilla on käynyt aika köpelösti. Sitten äh, Kiinan taloushan on tietysti myös maailman toiseksi isoin talousaluehan se käytännössä jo on, niin sen, se on ollut sellainen vähän villikortti, että lähteekö se tästä elpymään vai ei, ja sit silloin voi olla vaikka iso vaikutus meidän omalle vientiteollisuudelle. Mutta nämä on ehkä tämmöisiä, jos puhutaan vuoden parin sateesta, tai no se velkajuttu nyt on semmoinen ikuisuusmurheaihe, mutta tämmöisiä, mitä vaikka semmoiset pessimistiset ihmiset pyörittelee tosi paljon, nämä pyörii. Sitten toki meillä oli just tämä kriisi, mutta ainakin tämän podin nauhoittamishetkellä näyttää siltä, että velkakattoa ollaan taas nostamassa, että se ei kuitenkaan päästy siitä kriisiytymään. Ja pankkikriisikin meillä oli tuossa keväällä, ja pankkikriisit on toki siimiä sikäviä, että ne voi kyteä pinnan alla pitkään, mutta toistaiseksi näyttää ainakin siltä, jos katsoo talletusdataa ja lainadataa, että lainaaminen hidastuu, mutta talletukset ei enää vuoda pankeista ulos Yhdysvalloissa. Mutta toki jos se jatkuu, niin se voi iskeä talouteen ikävästi sitä kautta, että sitten pankit ei pysty lainaamaan, ja siinä vaiheessa, kun ei saa lainaa, niin se kyllä pistää aika nopeasti isoja kapuloita talouden rattaisiin. Sitten ehkä yksi, tämä on ehkä vähän erilainen, monet ihmiset, tai mä oon huomannut, että monet säästävät ihmiset ja sijoittajat automaattisesti assosioi julkisen talouden tasapainon hyväksi asiaksi, ja sitten he miettii vaan jotain Suomea. Suomi on niin pieni maa, että ei silloin niin väliä maailmantaloudessa, mutta kyllähän vaikka tuohon velkakattoon kuuluu se, että ei saisi julkisia menoja nostaa, tai Euroopassa monessa maassa varmaan mietitään pandemian jälkeen, että pitäisikö hillata, niin himmata menoja ja kiristää vyötä, niin Onhan toki se, että julkiset taloudet on aika isoja, että jos ne lähtee isosti jarruttamaan, niin se voi kyllä viilentää taloutta tosi isosti. Toki se toisi sen inflaation alas, mutta sitten samaan aikaan niin se voi myös aiheuttaa talouskasvulle isoja möykkyjä. Eli kaikenlaista tähän tuli. Tämä oli varmaan pisin vastaus tähän, millaisia uhkakuvia näkyy. <laughs> no, no näitä on niin helppo <laughs> luoda. Mutta <tämän> <laughs> <laughs> tekisi mieleen, että katsoa Googlesta, että vaikka nime, haulla kriisi tai että joku talouskriisi, että paljon sitä on haettu vuosi sitten verrattuna tällä hetkellä. mä voisin sanoa pessimistelle yhden, että pitkässä on talous kasvaa, kun meillä on enemmän ihmisiä, eli enemmän käsipareja, ja sitten ne käsiparit tekee tuottavammin töitä. Ja mä uskaltaisin, mulla on sen verran positiivinen ihmiskuva, että vaikka maailmassa on ihmisiä, jotka haluaa pahaa paljon, niin meillä on kuitenkin tosi paljon ihmisiä, jotka hakee ratkaisuja meillä on vaikka ilmastonmuutos aika iso ongelma, mikä pitäisi taklata. Et meillä on tavallaan niin kauan kuin ihmisten määrä paisuu maailmalla ja se tuottavuus paisuu, niin se, se perusmyötätuuli talouden kasvulle on tosi iso ja meillä on tosi iso ongelmi, mitä meidän pitäisi taklata. Ja ne ongelmat, ne ei taklannut sillä, että me vetäydytään jonnekin sammalle alle piiloon tai kive alle piilottelemaan, vaan he pitää oikeasti kohdata ja tehdä ja se vaatii rahaa. Eli jonkinnäköistä investointibuumia pitäisi vaikka johonkin ilmastonmuutokseen korjaamiseen saada aikaiseksi, ja ne voi olla aikamoisia talouden pitkäaikavälin aikavälin Että kyllä tässä on paljon hyvääkin maailmassa. Tämä oli hyvä pointti. Jos mietitään sitten, että millainen olisi se positiivisin skenaario, joka olisi kuitenkin ihan realistinen maailmantaloudelle ja usalle, niin mitä sä siihen sanoisit? Millainen skenaario se olisi? No mä sanoisin, että ainakin lyhy, ne no jos lyhy, no lyhyt aikaväli on tietysti silleen vähän tylsä, mutta se tietysti saa varmaan eniten huomioita, mutta kyllähän se lyhyen välillä että se taantuma, mitä koko ajan myös pelätään, mä en tainnut nyt tässä mainita sitä tuossa pelkolistalla, mutta onhan se koko ajan se on sellainen rullaava taantuma, että ihmiset pelkää, että se alkaa koko ajan puolen vuoden päästä. Jos se vältetään, niin olisahan se niinku taloudelle tosi positiivista. Ja sitten taas kerran ehkä, jos miettii osakkeiden kannalta, minkä parissa niin itse häärin, niin se, että se tuloskasvuun paluu tulee, niin se olisi hyvä. Ja sitten korot ei nousisi aika hirveästi enää lisää. Sitten se on osakkeille kiusallista ja varsin asuntovelallisille kiusallista, se nousee överisti lisää. Mutta tavallaan talous kestää korkeammat korot. Kiusallinen korotia. on hyvä korot ei jo, ja sitten inflaatio laskisi hitaasti pois. Se olisi varmaan aika sellainen unelmaskenaario käytännössä kaikille. Eli inflaatio palautuisi sinne noin parin pinnan tasolle. No Verneri, mitä sä itse näet, mitä tulee tapahtumaan? On niinku talouden suhteen vai? Joo, Maailman talouden. Mä haluan huomata, että tämä on puhtaasti henkilökohtainen näkemys, koska Inderes ei tee virallisia makroennusteita itse, mutta mä ehkä itse taipuisin vähän enemmän optimismin puolelle. Eli toistaiseksi talous pörrää tosi vahvana, niin kyllä se taantuma näytetään niin välttämättä että se vältetään ainakin toistaiseksi. Ja jos talous kun se kasvaa, niin kyllä se paluu myös sinne tuloskasvuun on silloin ihan realistinen odotus. Eli kyllä mä olisin enemmän optimistinen. Mutta jos alkaa näkyä heikentymisen merkkejä esiin palvelualoilla, mitkä nyt on kuitenkin se isoina niin se esim. niiden ostopäällikköindekseissä, niin sitten mä alan näkkiä pakittelee tästä näkemyksestä tai mikäli työllisyys alkaa selkeästi murtumaan, niin se on kyllä toinen merkki siitä, että sitten ei ehkä asiatkaan mene niin hyvin. Ja yksi on toki se, että pitää katsoa vähän, miten noilla pankeilla on fiilistä, varsinkin Yhdysvalloissa, että jaksaako ne lainata, että jos toi lainaaminen väsähtää ihan kokonaan, niin se voi alkaa iskeä jossain vaiheessa talouteen. Eli, eli on kyllä optimistinen, mutta seuraisin tietysti tarkasti myös tämmöisiä. Tietysti jos miettii voi olla, että tässä on enemmän asuntosijoittajia, mutta jos miettii sijoittajia, niin jos sulla on salkussa hyviä yhtiöitä, niin en mä tietysti stressaisi yhden taloussyklin takia, että kyllä ne hyvät yhtiöt pärjää. Jos mulla olisi salkussa paljon huonoja ja velkaisia firmoja, niin sitten mä stressaisin kyllä aina seuraavaan taantumaan, eli riippuu toki ihan minkälaisia yhtiöitä kukin harrastaa. Entäs, ootko samaa mieltä Suomen talouden kunnosta tai näkymistä? joukkokuvista? <hah> no mä, joo, siis Suomi on tietysti, mä voisin sanoa, että mä oon itse semmoinen Suomi-optimisti ja Eurooppa-optimisti. meillä on paljon Suomessa ja Euroopassa osaamista, jo, jossa on nimenomaan hyötyä vaikka ilmastonmuutoksen torjumiseen. Spotifyn toimari sanoi pari vuotta sitten yhdessä podcastissa hyvin, että, että 2010-luvulla on ratkaistu paljon bittimaailmassa ongelmia, eli siis softalla, ja siinä amerikkalaisia teknologiajätithän on ollut tosi vahvoilla. On meillä toki Euroopassakin hyviä softafirmoja, myös Suomessa paljon, mutta ei ole ollut mitään niin kuin Microsoftin veroista tietenkään. Mutta ilmastonmuutos vaikka pitää ratkaista fyysisessä, eli atomien maailmassa, ja siinähän meidän monilla vaikka konepajoilla tai teollisuusfirmoilla, energiayhtiöillä voi ollakin jotain paljon järkevämpää osaamista, mitä on ollut softan puolella, eli tavallaan kun painopiste muuttuu ongelmien korjaamisessa, että yritetään oikeasti fiksata maailma paremmaksi paikaksi sen sijaan, että hiotaan jotain algoritmia, että saadaan ihmiselle vielä parempia kissagiffejä niiden naama eteen, niin siinä itse asiassa eurooppalaisilla ja myös suomalaisilla voi ollakin aika paljon mahdollisuuksia. Ei, toki pitää muistaa, että niin on myös kiinalaisilla ja yhdysvaltalaisilla ja vähän muillakin siinä osaamista, että ei, ei me nyt ainutlaatuisia osaajia mutta mä sanoisin, että meidän vahvuukset voisi korostua siinä tilanteessa paremmin. No Suomessa tietysti pidemmän aikavälin kasvupotentiaalihan rajoittaa kuuluisasti hidas tuottavuuden kasvu ja työvoiman kasvu. Eli jotta talous kasvaisi, niin pitäisi olla enemmän käsipareja ja niiden pitäisi tehdä tuottavammin töitä. Ja toihan on meillä tökkinyt jo aika pitkään. Ja sitten tietysti on paljon masentavia kuvainia, niin vaikka inflaation takia meidän reaaliansiot on romahtaneet taas finanssikriisin tasolle, mutta... Kyllä mä itse uskon Suomeen ja suomalaisiin, että viimeistään pahan paikan tullen saadaan paljon rotia. Toki tämä on niin pieni maa ja täällä on iso julkinen sektori, eli aika paljon politiikalla on siinä väliä. Ja mä en tiedä paljon poliitikkoihin uskaltaa sitten näissä asioissa luottaa, mutta kyllä meillä on Suomessa silti älyttömän paljon huippuosaamista ja huippufirmoja. Että kyllä mä uskon, että Suomi kuitenkin maailmassa pärjää. Suomen talouttahan on jos miettii vähän tarkemmin vielä, niin sitähän on kannatellut tosi aika vahva yksityinen kulutus ja tosiaan julkisen sektorin elvytys sekä vienti. Että siinä mielessä me ollaan vähän lastulaineella, että jos vaikka maailmantaloudella menee huonosti, niin meidän vienillä ei ole silloin niin hauskaa. Ja sitten toisaalta riippuu, miten nämä, mitä uusi hallitus tekee, Et jos lähdetään leikkaa julkisia menoja niin rajusti niin kuin näyttää, niin sehän iskee myös tietysti talouteen. Toki jos ne tehdään järkevästi ja se vaikka parantaa ehkä kilpailukykyä tai muuta, niin se voi olla sit pitkän aikavälin positiivinen juttu, mutta ainakin lyhyen välillä se voi toki tuoda aikamoista jarrutusta. Onko poliittisilla päätöksillä paljon vaikutusta talouteen? Kyllä mä sanoisin, että on, että eihän me eletä yksikään maapallon talous, ei ole sataprosenttinen markkinatalous tai semmoinen sataprosenttinen kapitalistinen dystopia, missä jättifirmat vaan sanelee, mitä tehdään, vaan nehän on sekatalousmalleja, mikä tarkoittaa, että sulla on vapaat markkinat, mutta sitten sulla on paljon sääntelyä ja sulla on julkinen sektori, joka useimmissa maissa on paisunut itse asiassa aika isoksi, eihän Suomi ole siinä suinkaan mikään ainutlaatuinen. Niin kyllä sillä politiikalla on, ehkä Yhdysvalloissa silloin vähemmän, siellä julkinen sektori on vähän pienempiä ja yritykset ja tavallaan osavaltiotkin puuhastelee välillä vähän mitä itse haluaa, niin se, se dynamiikka tulee enemmän sen markkinan kautta, näin mä näkisin. Mutta sitten taas jollain Suomella, niin se, mitä koulutusvalintoja täällä tehdään tai mitä julkinen sektori linjaa, niin se, kun se on niin valtava könttä tässä pienessä maassa, niin silloin on itse asiassa aika paljon isompikin merkitys. Ja onhan ihan toi vaikka pandemiakin ajan talous mukkelis niin aika hyvä esimerkki siitä, mikä valta julkisella sektorilla on, että eikä, eikä rajoitu Suomeen, vaan ihan jopa Yhdysvalloissa, missä julkisen sektorin rooli on pienempi, niin kyllähän se megalomaaninen elvytys pelasti käytännössä talouden ja yritysten tulokset. Ja ihan sama Euroopassa, että mä aina huvittaa, kun sijoittajat kitisää vaikka julkisesta velkaantumisesta ja muusta, mutta jos ei sitä oltaisi tehty pandemiassa, niin, he, niin näiden sijoittajan omistamien yritysten tulokset olisi mennyt ihan vessanpöntöstä alas sen koko talouden mukana. Et julkinen talous on parhaimmillaan ihan valtava hyvä tasapainottaja siellä oikeasti niin heikoilla paikoilla, koska julkinen talous pystyy tuhlaamaan paljon enemmän rahaa, mitä muut pystyy ikinä, ja sen luottokelpoisuus on paljon vahvempi kuin muilla. Että se on tavallaan semmoinen spender of last resort, niin sanotusti. Varsinkin Yhdysvaltain liittovaltio, mutta toki myös monet eurooppalaiset maat. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että sitä rahaa tullaan toivottavasti käyttää ihan taloutta tukeviin asioihin. <laughs> No toivotaan, niinhän ne aina puhutaan tietysti, mm. mutta en, mä en, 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 en ole, ei ole tarkoitus kommentoida politiikkaa. Et sitähän raha menee tietysti niin Suomessa kuin varmasti monessa muissakin maissa myös aika paljon hankkeisiin, mitkä ei varsinaisesti taloutta tue, mutta ehkä sekin on isossa kuvassa hyvä muistaa, että ihan sama mihin sitä rahaa käytetään, niin aina toisen menohan on toisen tuloa. vaikka leikkaisi jonkun pilipali ryyn, tuista rahaa, No se voi olla silti järkevää, Suomessa tuetaan aika paljon kaikenlaista, niin se on sitten kuitenkin heidän tuloista pois ne toisen valtion menot. Eli kyllä se osuu sitten, ja sitten nämä ihmiset, jotka on siinä pilipali töissä, he kuluttaa kuitenkin rahansa vaikka keskon k-marketteihin. Eli kun se leikkaat yhdestä kohtaa, niin se voi mutkan kautta itse siskeä ihan jonkun toisen nirkkaan. Tämä on varmaan osa syy myös, miksi julkisista menoista on niin vaikea leikata. Että sit se, joka oikeasti helppo se on huudella täältä kotisohvalta ja kotituolelta, Nimenomaan. mutta ne ihmiset, jotka oikeasti tekee niitä päätöksiä, niin ne joutuu oikeasti miettimään, että se osuu johonkin lopulta tosi rankkaa ja se ei ole helppo tehdä. Että en toivo, kun meidän päättäjille voimia näillä tota, vaikeina aikoina, niin sanotusti tehdään viisalta pitkään tosi päätöksiä. Ihan sama, toivon mä se, en, mutta ihan sama tämän viime hallituksen kanssa, ei niiden päätökset ole ollut helppoja eikä tämän hallituksen, että Jep. en haluaisi olla niiden kengissä. <laughs> ei kyllä. Hei, nyt me ollaan päästy kaikki nämä asiajutut läpi, mutta mä haluaisin silti kysyä sinulta semmoisen, mitä mä kysyn kaikilta mun vierailta. Että olisiko jotain, mitä sä haluaisit mainostaa tai sanoa tai laulaa tai mitä tahansa, että nyt on ähm, sana ihan täysin vapaa, voit sanoa mitä haluat? No, voisin mainostaa lyhyesti työnantajani interessiä ja jonka mainitsin aluksikin. Et mä oon huomannut, aina kun juttelee sijoittajien kanssa, että hirveän monet ihmiset tuntuu olevan pihalla, mitä he oikeastaan edes omistaa, niin ä, Inderes ei ole ainoa, mutta se on varmasti kätevä paikka yrittää selvittää suunnilleen, minkälaisen yhtiön osakkeita sitä on tullut ostaneeksi. Toinen tietolähde on tietysti yhtiöiden omat nettisivut, niin jos mä kohdentaisin mun viestin tällä kertaa sijoittajille, niin opiskelkaa, oikeasti, mitä omistatte, niin se helpottaa mieltä tämmöisenä vaikeina aikoina, koska siitä tulee hirveä stressi, kun osakkeet laskee ja eikä tiedä oikein, mitä salkusta löytyy. Vähän niin kuin asuntosijoittaja varmaan lohduttaa, jos on suunnilleen perehtynyt siihen kohteeseen, eikä sillä tosta sikaa säkissä ja sitten paljastuukin hirveä mätäpommi sieltä. Niin ihan samanlainen pohjatyö, kun tekisi asunnon oston tai minkä tahansa muun isomman hankinnan oston, niin käyttäkää se sama pohjatyö myös osakkeisiin. Ja mä mainostan nyt sun puolesta tässä, kun sä oot painostanut mun mielestä tarpeeksi. Että YouTubessa äh, on tosi paljon videoita. Äh, Wernerin vartin, lisäksi Wernerin vartihan on tosi hyvä tämmöinen ajankohtainen, ytimekkäästi kerrottu ajankohtaisia äh, talous- ja sijoitusasioita. Mutta sen lisäksi vaikka mitä yhtiö, yrityshaastatteluita, ja vaikka mitä. Että YouTube on kyllä ehdottomasti. Ja nykyään teillä on myös tämä appi, et jos ei halua tuota YouTubesta katsoa, niin äppistä voi kuunnella kaikki. Voisit pistää puhelimen taskuun, niin kuuluu silti. Ei me kiinni. <coughs> Kiitos, Soviet, tästä markkinoinnista. <coughs> <coughs> Kiitos sulle, että tulit tänne Podin vieraaksi selventää vähän tätä sekavaa tilannetta. Maailma jatkaa vieläkin tosi sekavana, mutta pikkuhiljaa toivotaan, että asiat selkenee. <tosimus> toivotaan näin ja toisaalta kannattaa mun mielestä edelleen vaan hyväksyä se, että asiat liikkuu vähän monitahtisesti ja ei pidä ahdistua siitä epäselkeydestä. Se haluaa myös tietysti mahdollisuuksia niille, jotka jaksaa perehtyä. Tämä oli tosi hyvä loppupaneet Kiitos Werneri. Moikka. Kiitos paljon. Kiitos kun kuuntelit Raha-asiaa podia. Mä pyytäisin, että kävisit arvostelemassa ja tilaamassa tämän podin siltä alustalta, millä sä ikinä tätä kuunteletkaan. Se auttaa muutenkin löytää tämän podin ja oppii lisää raha-asioista. Kiitos ja palataan taas ensi viikolla.